liikkeellä pronssidivisioona karsinta yhteistyössä Securitas Toto 75 toinen kohde. Ryhmä ajo kylmäverisille 2620 metriä enintään 60 000 euroa tienneille. Kuudes lähtö on käsiohjelman mukainen. Auto kohti takasuoraa runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään. Keskeltä kovat piipussa numero 5 Leija Liito tahtoo kärkeen. Sisäpuolella on 3 Siirin Veeti, 1 Jostois ja 5 Leijan Liito johtoon. Toisella 3 Siirin Veeti, kolmatta rataa ja eteenpäin 8 Sisu Syke. Toisessa ulkona on 7 Hallan poikaa. Leijan Liito luovuttaa nyt kuitenkin johtopaikan numerolle 3. Siirin Veeti näin kohteen suosikkiveto töihin. Toisella ensimmäisenä nyt näin ollen 7 Hallan poikaa. Sen taakse pääsee tiputtamaan 8 Sisu Syke, sisällä 3. 1 Jostois, 4. 11 Hilding, 5. 2 Ohi heittäjä, 3. ulkona 4 Dalton Boogie. Siirin Veetin ja Ikka Nurmosen tahtiin ensimmäiset 500 metriä aikaan 23.7 maalipaalun kohdalta 2 kierrosta maaliin. Toista rataa 3. 4 Brilliantti Boogie, 4. 9 Tatuari, 5. ulkona 10 Birger ja hännillä sisärataa pitkin 6 Hujake. Tahti tasaantunut ensimmäisten satojen metrien jälkeen. Johtopaikalla nämä tahdit takaa 3 Siirin Veeti, Iikka Nurmonen. 5 Leijan Liitosen takana Antti Teivainen ohjastaa. Sisällä 3. 1 Jostois, Hannu Torvinen. Sen rinnalla vetää toista rataa 7 Hallan poika Esa Holopainen. 4 sisällä 11 Hilding Danilo Grasso. Toinen ulkona 8 Sisu Syke, Jorma Naumanen. 3. ulkona 4 Brilliantti Boogie, Jukka Kauppinen. Kierroksen tempo se on 26.7. 5. sisällä 2 Ohi heittäjä Santtu Raitala, 4. ulkona 9 Tatuari Terho Rautiainen, 5. ulkona 10 Birger Mikko Valtonen ja sisärataa viimeisenä 6 Hujake Jani Ruotsalainen. Hetkeen ei muutoksia lähdön kokoonpanossa. 6. lähtö pronssidivisioona karsinta kylmäverisille Securitas-yhteistyössä täydessä matkassa. Ja puolimatka ylitetään. 3 Siirin Veeti Iikka Nurmonen kärjessä. Sen rinnalla 7 Hallan poika Esa Holopainen. Toisessa parissa tulevat 5 Leija Liito ja 8 Sisu Syke. 3. pari 1 Jostois, 4 Brilliantti Boogie, 4. pari 11 Hilding ja 9 Tatuari. Nyt 3. nostaan. Tatuari nousi ensiksi ja eteen vaihtaa 4 Brilliantti Boogie. Samalla käyntiin viimeinen kierros. 3. ulos etenee 10 Birger. 3. rataa tulee myös 6 Hujake. Taustalla vaihtaa 2 Ohi heittäjä toiselle radalle 4. ja sisärataan 4. 11 Hilding, kun mennään tallikaadetta tullaan kolmijonossa. 3 Siirin Veeti kärjessä, takana 5 Leijan Liito, 7 Hallan poika toisella, 4 Brilliantti Boogie 3. Brilliantti Boogie ja seuraa 9 Tatuari, sen takana 6 Hujake, Siirin Veetikin kärjessä lisää tahtia, 1 Jostois sisällä 3. Toinen ulkona 8 Sisu Syke, 3. ulkona 10 Birger, toisen tonnin väliaika se on takasuoralla 26,5. 3 Siirin Veeti kärjessä, päätös 500:lle, 3. rataa tulee edelleen nyt vahvasti 4 Brilliantti Boogie ja laskeutumassa Siirin Veetin ulkopuolelle, näin nyt 3. rataa ilman vetoapua kirjii 9 Tatuari, Brilliantti Boogie jo puolimittaa edellä kun mennään loppukaarteeseen, mutta laukkaa samassa, nyt aukeaa näin johtavan takaa luukku numero 5 Leijan Liito ja sehän tulee ahnaasti kärjen ulkopuolelle, nyt siellä laukkaa 2 ohi heittäjä ulkoradolla kirissä on myös 6 Hujake ja aivan ulos heittää 10 Birgit. Loppusuora aukeaa. Suosikki on keulasta lyöty. Keula johtoon siirtyy 5 Leijan Liito. 9 Tatuari toisena. Sitten tulee Jostois Hujake ulkoa Birger, mutta Leijan Liito johtaa. Tatuari kakkosena. 3. kamppailevat Jostois ja Hujake Antti Teivainen ja 5 Leijan Liito. Viimeiset 500 metriä aikaa 26.0, 11 minuuttia lähdön 7 esittelyyn.
Voittajaksi vahvistetaan viisi Leijan liitoa. Antti Teivainen tuloksella 26,5. Sitten tämä saapuu kuudennessa lähdössä bronssidivisioona karsinnassa Securitas-yhteistyössä. Voitto on kirjannut 5 Leijan liito. Ari Keränen Pelkosen niemeltä omistaa Sami Syväjärvi ja Mari Välikangas kasvattaja. Teuvo Nikulainen valmentaja Antti Teivainen ohjasti voittotulos 26,5. Oikein lämpimät onnittelut. Voittajaa on onnittelemassa Securitakselta henkilöstöpäällikkö Sonja Halonen puolisonsa Antin kanssa. Tuleekohan sieltä sitten Nikulaisen tallista väkeä tänne seremonia paikalle Leijan liidosta juttelemaan ja voittaja kuvissa poseeraamaan? Ei näköjään, mutta otetaan me Antti tilanne haltuun. Onnea. Kiitos. Tässä on sellainen tausta, että Ari Keränen Pelkosen nimeltä omistaa ja on varsasta asti pitänyt tätä Leijan liitoa. Ja hän valmensi sitä aina viime syksyn saakka, mutta sitten hän teki vähän sellaisen 80-90-lukulaisen ratkaisun, eli toisen sieltä pohjoisesta etelämmäksi valmennukseen talven ajaksi. Tämähän on aika yleistäkin, sanotaan 30 vuotta sitten. Joo, oli kyllä. Että se aikoinaan mullakin, kun oli talli tuossa Vermassa 90-luvulla, niin paljon tuli pohjoisesta semmoisia valmiita tarttihevosia, että omistajat oli valmentanut hevoset hyvään kuntoon ja sitten täällä, missä on iso raha jaossa, niin tänne ja monen hevosen kohdalla se tuotti tulosta ja hyvä, että tässäkin on toimittu just tällä tapoa, että tänäänkin niin tämä hevon oli tosi hyvän tuntunut ja voitti helposti. Kyllä, erinomaisen esityksen Leijan liito teki ja Teuvo Nikulaisen Rautalammilta valitsi Keränen hevosensa valmentajaksi ja sitä päätöstä ei ole tarvinnut katua. Tämä on ihan mahtavassa vireessä tämä liito. Miltä se tänään tuntui ennen lähtöä? Oliko sulla sellainen fiilis, että voisi voittaa? No mä en lämmittänyt sitä, että valmentaja lämmitti itse sen, mutta antoi kyllä niin tarkat ohjeet ja tiesi ja tunsi hevosen, että miten kannattaa ajaa. Ja kaikki meni kyllä nappiin sitten, että pitkä matka oli niin sanottu suotuisa olisi, jossa selkä juoksi ja saatiin paras mahdollinen paikka tuossa ajaa. Oliko siinä ajo-ominaisuuksissa mitään sellaista, että piti niistä antaa ohjeita vai oliko niin kuin autorattiin olisi hypännyt? No kyllä se oli niin kuin autorattiin hypännyt, että sanotaan helppo hevonen ajaa ja ei tarvitse mitään kireitä sekkiä ja neuvoa vaan mistä naruista vetelee loppusuoralla sitten, mutta kun ei tarvinnut vedellä kaikista, niin kyllä sinne jäi voimia aika laillakin. Hyvä liito. 10 vuotta ikää ruunalla tienestää nyt 58 000 euroa. Minkäs tuntunen hevonen se oli tässä? Varmaan monta hyvää vuotta vielä Arilla edessä sen kanssa. Varmasti on joo, että kyllä tämän juoksun perusteella niin kyllä tosi ei voi hevosta kuin kehua vaan, että ei ollut mitään moitetta. Että tuntuu, että on vauhtia ja jaksoakin, että taitaa käydä kaikki matkat sille. Tämä on musiikkia Arin korville. Hän varmaan siellä Lapissa katsoo lähetystä. Muistatko muuten Ari ja oletko itse tehnyt hänen kanssa yhteistyötä? Hän oli J.S. Walkberry-niminen hevonen, joka oli kuninkuuskilpailussakin aikoinaan. Joo, kyllä muistan miehen oikeinkin hyvin. Että ei mitään. Terveisiä vaan sinne pohjoiseen. Terveisiä Pelkosen niemen lumileirille, sanoo Antti Teivainen, Leijan liidon ohjastaja. Lämpimät onnittelut. Kiitos. Seitsemännen lähdön esittelyyn vajaat 6 minuuttia. Lähdön 6 maaliintulojärjestys oli 5-9-6. Kirkahan lauloi aikanaan Leijasta jotenkin niin, että luokses Leijan, jonka lähetin yli vuorten. No Ari Keränen lähetti Leijan liidon yli tunturien Savoon Rautalammille talveksi majailemaan Teuvo Nikulaisen talliin. Se oli kyllä hieno ratkaisu, hieno veto häneltä. Kilpailumahdollisuudet tuolla pohjoisessa
ovat talvisaikaa vähän heikommat, mutta nyt hevonen on saanut paljon startteja talven aikana ja menestystä on tullut. Toinen perättäinen voitto, toinen voitto tällä viikolla, Leijan Liito. Liiteli kun Leija konsanaa maalisuoralla muista ohitse ja rattailla Antti Teivainen lauantain kaksoisvoittaja. Yli 8500 ykkössijan mies. Teuvo Nikulainen valmentaa, Ari Keränen Pelkosen nimeltä omistaa. Onneksi olkoon Securitas-lähdön sankari. Tässä vielä edessänne esittäytyvä Leijan Liito.